Ja tarkastelma oikealla pitää katkerina, kuinka raiskaus edistyy. Mulle ei ole muuta kuin kengän kuva persuksiin. Sulla ei ole oikeutta estää mua tekemästä mun työtä. Isma Laitila. Jumaliste! Tätä! Isma Laitila. Juokse! Isma! Juokse! Juokse! Isma! Juokse! Jos mä en mee mun Isma Laitila. Tätä! Isma Laitila. Tallessa on. Mitä?